Ja sisällä! Ja hukkui! Ja enemmän sisällä. Sano sitä. Missä se on? Ei helvetti. Pikkasen. Stop! Homejuustoa. Tässä sanoi. Tähän menee YouTubeen. Homejuustoa. Jaa! Oi jumalauta! Mitä he menee? Homejuustoa. Noskua! Mitä sä teet? Elän. Ja pienet. Oi! Oh! Niko, onko sulla koko eläminen pieremistä vai? No! No, vanhemmat sanoivat, että se järkevää ole, mutta Oh! Suuhoukulle.